Tänään vastataan teidän yleisempiin kysymyksiin koskien polkupyörän sähköistä vaihteensiirtoa. Morjesta, morjesta. Tehtiin aikaisemmin video koskien Shimano DI2 sähköisen vaihteensiirtojärjestelmän vaihtamismoodeja ja se video herätti paljon kiinnostusta ja keskustelua ja mä lupasin vastata yleisempiin teidän kysymyksiin ihan omalla videollansa täältä pesee. Ehdottomasti eniten teitä on askarruttanut se, että kuinka siinä nyt sitten sähköisin akussa piisaa ja mitä sitten jakka se loppuu kokonaan. No ensin tuosta latausvälistä, niin tyhjäksähän mä en ole tätä akkua koskaan ajanut, en ole sitä kokeillut, mutta yleensä mä oon ladannut sen tuossa, kun se rupeaa näyttää 50% se akun varaus. Ja silloin yleensä kilometriä on mittarissa tuommoinen 1300-1500 kilsaa, että siitä voisi päätellä, jos se yhteen lineaarisesti käyttäytyy se akku, että sillä akulla ajaa tuommoisen 2500-3000 kilometriä tämmöisessä maastossa ja tämmöisellä ajotyylillä, miten minä ajan. Tietysti se vaikuttaa paljon siihen, että kuinka paljon niitä siirtäjiä ylipäätään käyttää, mutta tästä nyt saa jonkinnäköistä osviittaa. Sitä akun varaustilaa voi ja kannattaa siis seurata, eli pidät mitä tahansa vaihteen siirtonappia pohjassa, niin tuohon Junction Boxin merkkivaloihin syttyy vastaus siitä, että mikä on akun varaus. Ja nyt kun siinä palaa toi vihreä merkkivalo jatkuvasti, tarkoittaa sitä, että varaustila on yli 50%, sitten se rupeaa vilkkuun 50% kohdalla ja sitten vaihtuu punaiseksi merkkivaloksi jossain vaiheessa. Tämä akun varaustilan tsekkaus kannattaa tietysti tehdä semmoisella napilla, joka ei siinä kohtaa aiheuta vaihteen siirteessä mitään muutosta. Esimerkiksi tässä tapauksessa, kun ketju on pienellä eturattalla, niin painetaan sen pienemmän eturattaan nappia pohjaan, jotta se ei sitten aiheuta siellä turhaa siirtoliikettä ja sitten vie ketjua jotenkin hassusti, kun sä lähdet liikkeelle. Mutta jos et sä tätä akun varaustilaa seuraa ja se sähkö pääsee kokonaan loppumaan, niin se vaihde jää sitten sille rattaalle, mikä se sattuu viimeksi jäämään. Mutta tosin tätä ennen jo kuulemma muutama 100 kilometriä aikaisemmin, niin etuvaihtaja lakkaa toimimasta. Eli siinä vaiheessa, kun varaus on todella pieni, niin se pudottaa edestä pienelle eturattaalle ja sen jälkeen etuvaihtaja ei enää vastaa. Ja tässä on ideana se, että sä sillä pienellä eturattaalla ja takavaihtajalla pääsisit sitten vielä nilkuttaan kotia. Eli jos se etuvaihtaja menee mykäksi, niin se on sitten semmoinen viimeinen varoitus siitä, että nyt äkkiä lataa manakku. Järjestelmän säätötarpeista on kanssa kyselty paljon ja toisin kuin urbaanit legendat kertoo, niin kyllä näitä saattaa joutua ja pystyy säätämään, hieno säätämään näitä vaihtajien toimintaa. Etuvaihtaja nyt käytännössä on kyllä oikeastaan säätövapaa. Sehän osaa passata tuota etuvaihtajan häkkiä sen mukaan, mitä sä takana vaihdat vaihteita. Eli tästä kun me lähdetään pyörittämään, niin jossain kohtaa kun vaihdetaan pykälää takana, niin se tekee hieno säädön tuolla etuvaihtajan häkille. Noin. Eli semmoista ilmiöä niin kuin mekaanisissa vaihteissa, että ketju hankaa etuvaihtajan häkkiin, niin sitä ei oikeastaan tässä edes ole. Takavaihtajan säätöön saattaa joutua puuttumaan. Mä edellisessä pyörässä, niin siinä vaiheessa kun ketju rupesi kuluun, niin mä kuvittelen ainakin, että se johtui siitä, että se ketju lähti vähän niin kuin taipuun enempi kuin uusi ketju. Niin se setup, mitä sille oli tehtaalla laitettu, niin ei ollutkaan enää ihan prikulleen oikea, vaan se rupesi aikailemaan tuossa keskellä pakkaa. Ja mä sain sen häipymään sen ilmiön tällä takavaihtajan hienosäädöllä. Ja se tapahtuu ihan, pidetään pohjassa tätä Junction Boxin nappia, niin tuohon syttyy punainen merkkivalo sen merkiksi, että ollaan nyt siinä hienosäätömoodissa. Ja sen jälkeen nämä vaihteen napit ei vaihdakaan vaihdetta, vaan siirtää tuon takavaihteen asemaa yksi painallus vastaan 0,2 milliä. Ja tällä kurin, kun täältä painelee 1, 2, takaisinpäin 1, 2, niin sen saa haettua sen säädön kohdalleen. Ja tietysti sitten kun homma on tehty, niin muistaa painaa täältä taas takaisin normaaliin operointimoodiin. Pyörän talvisäilytyksestä on myös kysytty. Shimano ei puhu muuta kuin pitkäaikaissäilytyksestä ja suosittelee, että akku kytketään irti ja säilytetään sisätiloissa. Sitä en sitten tiedä, viittaako se lämpötilaan vai kosteuteen vai mihin, mutta useimmissa pyörissähän se akku sijaitsee tuossa satula putkessa, niin sehän on helppo ottaa siitä vaikka pelkästään se kiikuttaa sisälle. Käyttölämpötilahan tällä yltää -10 asteeseen astikka. Jos olette käyttänyt
sähkövaihteita sitä kylmemmässä, niin kertokaa kommenteissa, miten toimii. Ja ladatessahan se täytyy olla plussan puolella, ihan niin kuin sähköpyörän akkukin, niin samalla lailla tämä pitää olla lämpimässä, kun sitä lataa. Ja kun niitä johtoja nypitään nirkki, niin ei tietenkään revitä sitä johdosta, vaan käytetään tätä työkalua, joka sen pyörän mukana on tullut. Kannattaa oikeasti käyttää. Siinä voi tulla kalliskin lasku, jos se kaapeli tai liitin menee rikki. Seuraavia kysymyksiä varten pistetään taas piuha kiinni koneeseen ja pyörään. Ja käynnistetään tämä Shimanon eTube-ohjelmisto, jolla siis pystyy konfiguroimaan paitsi näitä sähkövaihteita, niin myöskin esimerkiksi Shimano Steps sähköpyörän ohjelmistoa. Ja kun tämä softa tästä nyt ensin käynnistyy, niin viimeksi me käytiin lävitse noita shifting modeja. Ylipäätään on kyselty paljon, että miten tätä pystyy konfiguroimaan ja esimerkiksi se, että pystyykö vaihtajien ohjausta vaihtaa vaikka kätisyyttä toisinpäin, että etuvaihtaja ja takavaihtaja vaihtaa paikkaansa, niin se löytyy täältä. Tämä valikon kohta Switch Settings on se, mistä pääsee konfiguroimaan, mitä mistäkin napista tapahtuu. Eli tästä pystyy esimerkiksi nyt vaihtamaan sen kätisyyden kahvat keskenään tai sitten kahvan napit keskenään. En tiedä, mikä siihen voisi olla syynä. Ehkä jos on jotain rajoitteita, kaikillahan meillä on rajoitteita, niin voi olla syytä konfiguroida sitä eri lailla. Ja kysyttiin myöskin näistä kahvan kolmansista napeista. Eli näissä tämän tyyppisissä kahvoissahan on myös kolmas nappi tuo kahvan päällä. Ja oletuksena se on konfattu niin, että jos sulla on paritettuna sitten langattoman järjestelmän kautta tuohon Garminin tai muuhun pyöräilytietokoneeseen, niin sen Garminin näyttöä pystyy selaamaan tällä kahvan päällä olevalla napilla. Ja se pystyy kanssa konfaamaan vaikkapa vaihtamisnapiksi. Esimerkiksi jos sulla on se full synchronized shifting mode päällä, niin sä voisit ajaa vaikka pelkästään noilla kahvan päällä olevilla napeilla, eli sun ei tarvitse ollenkaan vaihdella noista jarrukahvojen vierestä olevista napeista, jos näin haluat. Eli hyvin paljon pystyy itse muokkaamaan tätä järjestelmää omien halujensa mukaan. Tietysti täytyy sitten huomata se, että sitten se ei ole enää tavallaan yhteensopivia muiden pyörien kanssa, että jos joku tulee kokeilemaan sun pyörässä, niin eihän se osaa ajaa sillä ollenkaan. Täältä valikosta löytyy myöskin toi samainen takavaihtajan hieno säätö, mikä me tehtiin äsken tuossa ihan ton pyörän omin keinoin, ja etuvaihtajallekin näyttää samannäköinen moodi löytyvän. Se herätti myös kummastusta. Joku oli huomannut, että tämmöisessä pyörässä, niin kun on pieni eturatas, niin se ei vaihda ollenkaan pienemmille takarattaille. Ja se tosiaan on rajoittanut, se on blokannut pois ne kaksi pienintä takaratasta. Eli kun edessä on pieni eturatas ja me vaihdetaan takana pienemmälle takarattaalle, niin noin kaksi viimeistä jää käyttämättä. Tästä napista ei enää tapahdu yhtään mitään. Joku arveli, että se johtui siitä, että järjestelmä ei ajaa ketjuja ristiin, mikä olisi sinänsä perusteltua, koska se sama välityssuhde löytyy jostain toiselta eturattaalta. Mutta antaahan se esimerkiksi ajaa iso ratasyhdistelmällä, mutta ei pieni. Eli tähän on pätevämpi syy, ja se syy on se, että tämmöisellä rataskombinaatiolla, mitä tässä pyörässä on, niin tuon takavaihtajan liikerata ei riitä kiristää sitä ketjua enää, jos me mennään tasolle pienelle takarattaalle. Eli kun katsoo, niin tämä ketju on nyt jo vähän notkollaan. Jos se tuosta vielä menisi löysemmäksi, niin sitten on vaara se, että se hyppää tuota takavaihtajasta tuonne rissapyörien väliin. Näinkin on tapahtunut. Ja sitten saattaa tapahtua pahoja vaurioita. Eli ketju tarttuu siihen vaihtajan häkkiin ja sä polkaset sen koko vaihtajan solmuun hyvässä. Eli kyllä se voi mennä vaikka kiekkokin. Tämäkin asia löytyy tästä softasta. Eli täältä kohtaa, missä näitä shift-modeja valkattiin, niin täällä on tämmöinen kohta kuin Gear Position Control. Tässä pyörässä sitä ei pääse edes valitsemaan, se on harmaana, mutta jos toi on aktiivisena, niin tuosta pääsee valitsemaan, että blokataanko ne pienet rattaat vai ei. Yksi kohta tästä softasta on vielä käymättä läpi, ja katsotaan sekin nyt samalla, eli Multi-Shift-mode. Tarkoittaa sitä, että kun me pidetään vaihdenappia pohjassa, takavaihtajasta siis, niin kuinka monta pykälää se menee. Tässä tulee ensimmäiseksi tämmöinen varoitus siitä, että pitää huomioida se, että tähän kun lähdetään menemään niin kuin monien rattaiden ylitteen, niin vaikuttaa myös se, kuinka nopeasti me annetaan sen vaihtajan tehdä sitä työtänsä. Mutta jos nyt ohitetaan se asia, niin tältä pystyy siis valitsemaan, että kun mennään ylöspäin tai alaspäin takapakassa, niin kuinka monta vaihdetta se menee ylitteen, kun me vaan pidetään nappia pohjassa. Ja täällä on tämmöinen valinta oletuksena, kun gear number limit on no limit. Eli jos me tästä nyt vaan lähdetään pyörittämään kampea
pidetään nappi pohjassa, niin sehän menee koko pakan laidasta laitaan. Ja sama toiseen suuntaan. Käytännössähän tuommoinen koko pakan läpikäynti kerralla niin ei oikeasti tule koskaan kyseeseen eikä ole mitään järkeä sitä käyttää. Niin, ja siinä on tosiaan jo omat riskinsäkin, mutta jos siihen konfiguroisi vaikka pari-kolme ratasta, niin sitähän voisi käyttää samaan ideaan kuin mitä oli se semisynkronous shiftin, eli se, että se kompensoi takavaihtajalla sen etuvaihtajan aiheuttaman pykälän siinä välityssuhteessa, niin sähän voisit tehdä tästä semmoisen manuaaliversion, että kun sä vaihdat etuvaihtajaa, niin pidät takavaihtajan nappia pohjassa, niin se tekisi heti sitten ne muutamat vaihdot. Onko se sitten sen parempi kuin painaa se 2 tai 3 napsua yksittäisenä painalluksena, niin se nyt on sitten oma asia, mutta tämmöisiä kaikkia mahdollisuuksia tästä löytyy. Yksi puheenaihe sillä kommenteissa oli automaattivaihteisto, että saisiko tästä sellaisen. Ja itse asiassa tietääkseni se on Shimanon kehitysputkessa kyllä tehdä, mutta tämmöisessä ketjuvaihteisessa pyörässä siinähän on tietyn näköinen haaste siinä mielessä, että et sä voi sitä vaihdetta vaihtaa ihan koska vaan. Esimerkiksi silloin kun on veto päällä. Eli sä tarvitset siihen todennäköisesti sekä kadenssi että tehotiedon, jotta sä pystyt sen tekemättä vahinkoa tuolle mekanismille. Mutta esimerkiksi napavaihteisissa Shimanon sähköpyörissä e-stepissä, niin siinähän on tällainen jo olemassa. Eli se osaa vaihtaa kadenssi- ja poliinvoimatiedon perusteella isompaa ja pienempää. Kun samet ylämäkeen poliinvoima kasvaa ja vauhti hidastuu, niin se vaihtaa itsestään pienempää ja alamäessä taas päinvastoin. Esimerkiksi kun sä pysähdyt vaikka liikennevaloihin, niin se vaihteisto vaihtaa pienemmän vaihteen valmiiksi silmään lähtöön varten. Ihan niin kuin jossain automaattivaihteisessa autossa. Tämmöisiä saloja pengottiin Shimano DI2-järjestelmästä. Erittäin hyviä kysymyksiä, kiitoksia teille niistä. Ja kiitos kun katselit tämän videon. Pistä peukku ylös, jos tykkäsit, että tästä oli iloa tai hyötyä tai peräti molempia. Nähdään sitten taas ensi viikolla, kunhan olet kanavan tilaaja. Morjes, morjes. Ja videon kuvaustekstistä löytyy paitsi linkki tämän eTupe-softan lataukseen, niin myöskin linkki tämmöiseen dokumenttiin, mistä näkyy eri komponenttien yhteensopivuudet, että miten tämän systeemin saa pelittää keskenään.